Tulevaisuutta ajatellen on erittäin hyvä, että talossa on hissi. Risto ja Sirpa ja asumme Espoossa. Ei ole liikkumisvaikeuksia onneksi, mutta ajateltiin tulevaisuutta ja loppuelämän talo, niin sen vuoksi päädyttiin hankkimaan hissi. Kyllä se hissi tuli paremmalta puoliskolta. Hissin hankintaprosessi oli jonkin verran haasteellinen, kun ei tietänyt asioita ja eikä ollut tietoa, että minkälaisia hissiä markkinoilla ylipäätänsä on ja toimia. Hissin koolla oli myös merkitystä, että eri toimijoilla oli eri kokoisia hissejä ja ulkonäkö merkitsee erittäin paljon, koska se on näkyvällä paikalla jatkuvasti olohuoneessa. Silloin se pitää olla näyttävä. Sibesille oli tullut Vantaalle showroom, mihin pääsit katsomaan sitä hissiä ja se vaikutti päätöksentekoon erittäin paljon. Sibesille saatiin yhteishenkilö Pekka Pippuri nimeltään ja hän lupautui sitten katsomaan tänne paikan päälle tätä hissivarausta. Tilaus oli tehty, niin sitten Pekka Pippuri ilmoitti tämän hissin toimitusajan, joka oli muistaakseni noin 8 viikkoa. Hissin asennus kesti noin 4 päivää, jonka jälkeen sitten alkoi käyttöönottovaihe, joka kesti noin muutama päivän. Sen jälkeen hissi oli valmis. Kun hissi on, niin joskus sitä on hyvä hyödyntää, kun on oikein raskaita kantamuksia, koska hissi tulee suoraan keittiöön. Hissin käyttö on kyllä tällä hetkellä hyvin vähäistä, mutta tiedämme, että mitä ikää karttuu enemmän, niin sitä enemmän sitä tulee tarvitsemaan. Lähtökohtana oli hankkia loppuelämän koti, joka olisi turvallinen ja esteetön. Olemme erittäin tyytyväisiä.